Kello on nyt 5:53. Eli 5:53 aamulla, tai nyt se on 5:54 ja nyt on sunnuntai aamu ja 8. syyskuuta vuonna 2024. Ja kaupunki on Lahti. Lähestyn Lahden keskustaa. Auto on Volvo. Volvo S90. Kamera on Panasonic FZ2000 vuonna 2016 tullut malli. Silloin se maksoi jotain 1600 euroa ja tänä päivänä ton sai jollain ehkä 850 euroa tai oliko se noin 900 euroa. Ei mikään huippu, mutta videokuvauksessa ihan hyvä.